Hei, olen Erkki Laitila. Kerron tässä lyhyesti systeemiajattelun tavoitteista, missio ja visio, ja saman tien Goodreason tekniikasta ja omasta näkökulmastani, joka on tässä kiteytetty Understanding the Society as Systems. Ja tämä kilpistyy neljän aforismin mukaan seuraavasti. Eli totuuden hautajaisissa Lin ja Tangin mukaan lauletaan, että mä olen ehdottomasti oikeassa, sinä väärässä, niin systeemiajattelu näkee asian täysin päinvastoin, eli moninäkökulmisesti. Ja Franklin mukaan jokaisella täytyy olla kutsumuksensa, ja sitähän samaten kuin omaa aloitteisuutta systeemiajattelu tukee ja kannustaa. De Bonon mielestä tärkeä tekijä motivaatiossa on halu pysähtyä tarkastelemaan sitä, mitä kukaan muu ei ole vaivautunut näkemään. Ja systeemiajattelusta lähtien Goodreason on uudenlainen luova tarkastelutapa, jota kuka tahansa pääsee käyttämään. Martin Luther Kingin mukaan elämäntyö tulee tehdä hyvin. Ja voi korostaa sitä, että voimme kehittää yhteiskuntaa epäitsekkäästi parempaan suuntaan käyttäen systeemiajattelua ja myöskin Goodreason tekniikkaa. Tässä on periaate, jossa arkiajattelu kuvataan, että se on toisenlainen eläin, ja toisenlainen eläin on sitten systeemiajattelu. Samaan asiaan kaksi eri näkökulmaa, jossa systeemiajattelu ja systeemin teoria tuo esille emergenssin, eli kokonaisuuden ymmärtämisen taidon. Väitökseni on lähdekoodin analysoinnista vuonna 2008. Ja siinä mä kehitin atomistisen lähdekoodin mallin professori Saariluoman antaman vinkin mukaan, jossa oli Andersonin kirja The Atomic Components of Thought, yksi innoittaja. Kuinka sekaavaa monimutkaista monipuolista lähdekoodia, olipa sitä mitä tahansa, voidaan tarkastella atomistisina komponentteina. Tässä on siitä kaavakuva Java-koodista. Ja visiona tässä on, tämä kirjakin siitä kertoo 180 sivullaan, päästä ymmärtämään systeemi, sitä kautta yhteistyösysteemien välillä ja sitä kautta yhteiskunta ja vaikuttamisen tekniikat yhteiskunnassa, kun päästään lähelle ihanteita. Ja se on kehitetty yliopistokursseilla tämä kirja. Kokonaisnäkökulma systeemiajatteluun on tässä kuvassa, korostaen visuaalisuutta, monialaisuutta. Että se on parhaita tapoja ymmärtää monimutkaistuvaa maailmaa ja kehittää keinoja sen parantamiseen. Ja näin saadaan aidosti monialaista tietoa alalta toiselle, tieteenhaarasta toiselle, kuten tämä alan ensimmäinen suuri oppi-isämme Ludwig van Bertalanffy on aikanaan meille kertonut yhdistää tieteenaloja toisiinsa. Ja sitä kautta systeemiajattelu, jota on 50 vuotta jo tutkittu ja kehitetty, niin on huikea paketti teoriaa ja sovellusmahdollisuuksia. Ja Goodreason tekniikka on siihen lisäys. Kuinka voidaan muodostaa skeemoja, eli ajattelumalleja, niitä piirrellä ja kertoa toisillekin. Goodreason tekniikka, sitä sovelletaan tässä metayliopiston puitteissa. Ja metayliopisto on tämmöinen avoin foorumi, jossa lähdetään tiedosta, ymmärtämään mitä järki on ja sitä kautta ymmärrys on. Sitten tulee tämmöinen oppimisen ketju, joka on lähellä metafysiikan periaatteita. Ja tämä on kumouksellinen, uusi, vapaa, hyvin demokraattinen tapa luoda uutta. Ihmiset voivat yhdistyä ja oppia toisintaan. Ja sillä voi tarkastella esimerkiksi Suomen IT-alan haasteita. Alalla ei mennyt kovin hyvin. Mutta systeemiajattelu antaa tukea myös miettiä, että minkälaiset tietojärjestelmät parhaimmillaan voisi olla.
Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä on vielä tutkimuksen perusidea merkattu. Siinä on todellisuus, havainnot, tietämys ja tietämys erityisesti systeemipainotteisesti tässä mallissa.